Heippa ja tervetuloa mun muuttovlogiin. Mä just heräsin, tänään on tiistai ja tänään on ensimmäinen virallinen päivä tätä muuttoviikkoa, koska eilen oli vielä maanantai ja silloin mä olin vielä mökillä, joten se lasketaan vielä viime viikkoon. Mä tein eilen tasan yhden asian ja se oli, että mä siivosin ton sängyalustan ja noita osia, että mä otin ton patjan tuolta pois ja vähän siivosin. Ja sitten tänään pitäisi se purkaa ja sille tulee tänään noutaja. Ja sitten loppuviikko ollaankin vaan petauspatjalla lattialla, joka on vähän pelottavaa ja jännittävää. Ja sitten tänään myös äiti tulee peseen nämä mun ikkunat. Mutta sitä ennen mä syön aamupalan ja sitten mä teen aamujoogan, koska mulla on ehkä vähän juminen olo. Niin mä luulen, että se tekisi tosi hyvää. Ja sitten mä alan hoitelee hommia. Mulla oli pakko nyt jotenkin laittaa nää siistimmin. Kokoelma on suuri. Nyt mä teen sen jonkun joogan ja sitten mä käyn suihkussa ja alan purkaa tuota sänkyä ja vähän pakkailee. Sitten jos kaupassakin käydä, kun ei oo oikein, ei oo ruokaa, niin pitäis sitäkin tehdä. Niin joo, pitkä päivä eessä. Epätoivo iskee, että mä en saa tätä kasaan. Muutamaa ruuvia en saanut auki, mutta onneksi pystyy vähän purkaa sen ympäriltä, niin sen ei pitäisi toivottavasti ainakaan haitata. Tää on kyllä kunnon kaos tää mun kämppä, että kyllä ehdottomasti sitten kun mä saan nää pois, niin pystyy vähän levitellä ja pakkailla vähän lisää, niin ei näytä näin kaaukselta. Sinne se meni. Ei Jesus Christus. Meikäläisellä ei ole enää sänkyä. Vähän outo olo. Ei niinku tunnu oikein vieläkään, että olisi muuttamassa, mutta kyllä niinku pikkuhiljaa sille alkaa enemmän niinku vaikuttaa todelliselta. Mä ajattelin nyt, ennen kuin äiti saapuu tänne, niin ottaa tän mun projektiksi, koska mä tosiaan heivaan kaikki paperin kierrätykseen. Mä yritin kaupata näitä mun IG:ssä, mutta ei ollut yhtään kysyjää ja mä voisin ilmaiseksikin antaa, mutta mä en usko, että näillä on niin paljon arvoa, että kukaan tai ketään kiinnostaisi tulla edes hakemaan. Niin parempi vaan pistää kierrätykseen, koska ne on tosiaan vanhaa opetussuunnitelmaa. Nyt on uusi meneillään ja kohta tulee varmaan sitäkin uudempi. Ei ole ehkä parhaita kirjasarjoja, niin luulen, että on aika luopua. Tuntuu tosi pahalta ja oudolta ja en edes osaa niin kuin sanoin kuvailla, mutta ihan turhaa mun on muuttaa näitä. On tää kyllä outoa. Ulkoikkuna ei saatu auki, että se on pesty keskeltä ja sisältä. Hyvä hanski! You're so strong! No niin, nyt tuli puhdasta, tai ainakin niin puhdasta kuin mitä tässä tulee tulemaan. Tää on huomattavasti siistimpi kuin mitä tää oli aikaisemmin. Mä en ole siis tämän 3 vuoden aikana pessyt näitä kertaakaan. Vähän jäi tollasia viiroja. Näin ei edes taida tässä näkyy.
Mutta me nyt annetaan niiden olla. Sitten mä vielä laitan noin pimennysverhot hetkeksi ylös, koska nukun huomattavasti paremmin niiden kanssa. Kello on nyt 8, niin ehkä olisi aika tehdä jotain vähemmän fyysistä ja ehkä vähän yrittää rauhoittua. Ihan hyvin on saanut kyllä tehtyä. Mulla on enää niinku muuttoasioita hoidettavina. No, kotivakuutus vielä. Sitten sähkösopimus, mä soitan sit huomenna. Eipä ole itseasiassa muita. Pakkaaminen tietenkin, mutta se hoituu sitten aikanaan. Melkein 12 yöllä mä saan vihdoin editoitua ja ladattua ton mun viimeisen lääkisvideon. Mä oon ajoittanut sen huomiselle kello 12 ja vihdoin mä voin mennä nukkumaan. Mä tuun nukkua tässä lattialla nyt 2 yötä, eikö? 3 yötä. Oh my god, mä oon laskenut väärin. Tää on ehkä vähän kova, tai meinaa aika ohut. Tää on mun patja. Että katsotaan, joudunko taittaa tän keskeltä 2 keskellä yötä. Hyvää yötä. Mulla on tässä tällainen kisakatsomo, koska CrossFit Games sitten alkoi tänään. Ja mä ajattelin aloittaa pakkaamisen nyt tästä, missä mulla on kaikkea astia ja tuommoista härpäkettä. Niin, näkee vähän paljon tilaa näihin menee, niin sitten saa arvioida, että kuinka monta niinku banaanilaatikkoa mun pitäisi hommaa lisää huomenna. Mulla on sanamalehtiä täällä, mitä mä oon kerännyt, niin, pakkaan ne niihin, niin ei tarvi maksaa mitään muuttotarvikkeesta. Aika kätevää, eikö? Pakkasin nyt 1 laatikon plus 2 tuommoista kestokassia noit kirjoi. Ja nyt mulla on siellä tänään oikeastaan mun käyttöastiat, viinilasit ja muutama tommonen säilytyspurkki. Että niinku keittiöstä on vielä niinku aika paljon pakattavaa, mutta niinku muualta tästä asunnosta niin eipä ihan hirveästi oo enää semmoista, mitä voi niinku pakata. Tekis vielä pakkaa lisää, mutta mä tiedän, että siis mulla on aika väsynyt olo. Ja mulla on huomenna kuitenkin koko päivä aikaa ja nyt kun tohon 1 laatikkoon meni suhteellisen vähän aikaa. Ja mä oon melko varma, että mä pärjään noilla banaanilaatikoilla, mitä mulla on. Jätän suosiolla huomisella ja otan nyt levon kannalta, niin jaksaa painaa koko loppuviikon. No niin, ja huomenta tähän muuttopäivään. Mä heti aamusta rupesin hoitaa itselleen sähkösopimusta, kun mä olin vihdoin päättänyt, miltä yritykseltä mä sen haluan ottaa. Ja sit sillä sekunnilla, kun mä olin kirjoittamassa Vattenfallin numeroa mun puhelimeen, niin he soittivat minulle tarjoamaan sähkösopimusta. Ja siis mä oon sanonut nyt oikeesti siitä lähtien, kun mä tein sen postin kautta maistraatin muuttoilmoituksen, niin koko ajan ilmoituksia netistä tai sähköstä, tai siis puheluita. Mutta tää oli nyt kerrankin sellainen, minkä mä itekin olin halunnut. Tänään on siis virallinen pakkauspäivä, koska mä lähden huomenna aamulla, mun pitää palauttaa 1 avain, niin sit mä lähden hakemaan toisen avaimen Tampereelta ja sitten mä menen Jyväskylään. Niin, tänään pitäisi saada periaatteessa kaikki muutto valmiiksi. Sitten mun pitäisi myös valmistautua lauantaisiin häihin, eli mun pitäisi värjättää mun fleda, mikä on aika kärsinyt. Sitten mun pitäisi sheivaa, lakkaa kynnet ja pistää kaikki kampeet sitä varten valmiiksi. Että tänään on pikkusen tekemistä, mutta mulla on vahva luotto siihen, että mä ehdin tehdä kaiken. Mä lähden nyt tohon Kolumbukseen, käyn sieltä ostaa hiusvärin, ämpärin ja jonkun energiajuoman. Alan olee aika väsynyt.
Kello on nyt 5:30 ja mä oon periaatteessa koko päivän pakannut. Tuossa keittiön pakkaamisessa meni paljon kauemmin kuin mitä mä odotin ja se ei ole vieläkään ihan täysin valmis. Laatikoiden pitäisi riittää just ja just, mutta jotenkin pitää niinku tosi tarkkaan pistää kaikki, että kaikki mahtuu ja mä en niinku jaksaisi lähteä hakemaan lisää. Sitten mä tajusin, että mulla on vielä hirveästi pyykkiäkin pestävänä, kun mä vähän niinku unohin sen, niin sitten mä pesin just mun valkopyykit ja nyt koneessa on mun vanhat lakanat, mitä ei oo pesty sen jälkeen, kun nää vaihdettiin. Ja sit mun pitäisi pestä vielä yksi koneellinen noit pyyhkeet, on pesen sen varmaan jollain pika-ohjelmalla. Et toi nyt menee tossa 3 tuntia. Ja se on valmis joskus varmaan 8:00. Ja siis mulla on hirveä hiki, täällä on ihan sika kuuma. Siis kattokaa mikä hiki. Herra Jumala. On tää kyllä aika. Paljon enemmän hommaa aina kuin mitä tulee ajatelleeksi. Toi nyt jää vielä seinälle, koska toi on sen verran iso, että ihan turha ottaa sitä alas. Mutta nyt on ainakin kaikki muut irrotettu. Mä voisin nyt hilpasta yhden roskakeissin. Sitten sen jälkeen mun pitää vaihtaa vielä mulle tohon yhteen kasviin. Ja sit mun pitää käydä kaupassa palauttaa pullot, jos mä ehin. Niin minäpä teen sen ja pistän teijät latinkiin. Tää päivä ei mennytkään ihan niin kuin mä kuvittelin. Tai niin kuin oltiin suunniteltu. Meidänhän piti nyt tänään perjantai. Mun piti lähteä eka ilmalaan palauttaa yksi mun avaimista. Se oli vähän spoileri. Niin eka mun piti mennä ilmalaan palauttaa yksi avaimista tähän kämppään. Sitten mun piti hyppää junaan Pasilassa Tampereelle. Sitten mennä siihen mun asunnolle, hakee avaimet ja luovuttaa noi allekirjoitetut vuokrasopimukset. Ja sit mun piti Tampereelta ottaa juna Jyväskylään, mistä me oltais sit menty autolla Saarijärvelle, oltu siellä yötä. Ja sitten lauantaina tultu pakettiauton kanssa Jyväskylään ja sit ois ollut häät siellä. Mitä mä oon siis oottanut koko tän kesän. Ne on Patrikin suvun puoleiset häät ja mä oon hemmannut jo ihanan mekoon sinne ja mä oon niinku oottanut, että voidaan olla siellä yhdessä pynttäytyneenä ja mä en oo hirveen monen sukujuhlaa päässyt, niin olin innoissani siitä. Eilen mulla oli vähän semmonen ehkä kipeä, mä olin 2 viikkoa sitten kipeänä ja kävin kaksi kertaa koronatestissä, molemmat oli negatiivisia. Sitten siitä niin mä parannuin, mutta mä en ikinä parantunut ihan täysin 100%. Nyt ilmeisesti oletan, että mulla on ollut hirveä stressi tästä muutosta kaikesta, mitä pitää hoitaa. Ja että järjestyykö kaikki. Sitten ilmeisesti tää niinku stressi ja sitten eilen oli tosi kiire päivä. Niinku koko päivä mä niinku touhusin kaikkea. Ilmeisesti nyt se ärsytti tätä tai jotenkin aktivoi tämän taudin taas. Ja nyt mä heräsin aamulla, mulla oli nenä ihan tukosta ja toinen sierain. Sitten mä olin silleen, että okei, no ei tää mitään, että mulla on ollut tätä räkää. Kun mä lähdin, sit siinä kun mä otin sitä bussia, mulla tuli hirveä yskäkohtaus ja niin kuin tosi huono olo. Niin sit mä kävin palauttaa se avaimen, kun mä olin jo siellä ja sitten otin heti junan Malmille ja sieltä tänne himaan. Yritin pysyä mahdollisimman kaukana muista matkustajista ja tietenkin oli maski koko ajan ja joutui koko ajan nieräskelemään, että niinku ei alkaisi yskittää niin paljon, että tein sitten sen päätöksen siellä, kun olin Pasilassa, että mun on nyt mentävä takaisin kotiin. Että mä sovin sen vuokraantajan kanssa, että mä haisin sunnuntaina sen avaimen, että se sopi sille kans hyvin silloin samalla kun muuttaa ja et mä en mene sinne häihin. Mua harmittaa ihan sikana, siis mä oikeesti niinku itkettää, koska mä oon niinku niin. Et vittu kun pitää olla kipeä. Mutta mä nyt varaan ajan uuteen koronatestiin ihan varuiksi ja se on täällä himossa. Että sellainen alku mun muuttoviikonloppu.